Tämä podcast käsittelee kaikkea ja sitä, miten kaikki on nuketeatteria. Ja kun puhutaan kaikista, on kaikki myös otettava huomioon. Jakso 28. Rokotukset. Rokotukset ovat kehon immuunijärjestelmään suunnattu pedagoginen teatterimuoto ja nukketeatterin oma versio Augusto Boalin kehittämästä sorrettujen teatterista, tai kuten Suomessa sen paremmin tunnetaan, forumteatterista. Rokotus on kirjaimellisesti kehotaidetta. Esityksen näyttämönä toimii ihmisen keho. Nanonuket matkustavat putken muotoisessa aluksessa, jota sanotaan ruiskeeksi, ja astuvat näyttämölle vielä ohuemman putken kautta, joka läpäisee kehonäyttämön paksun esiripun. Kaikki nanonuket esittävät yhtä ja samaa hahmoa. Jos rokotuksen aihe olisi Hamlet, niin kaikki nuket esittäisivät isän haamua, joka vaati kostoa. Ensisilmäykseltä roolitus vaikuttaa virheelliseltä, mutta muistettava on, että rokotus on forumteatteriesitys. Sen tarkoitus on saada keho omaksumaan yksi tietty rooli, sorretun protagonistin rooli, ja rohkaista sitä näin toimintaan. Niin kuin Lenin, joka makaa mausoleumissaan, myös virusta esittävät nanonuket ovat kuolleita kehoja tai osia kehoista, jotka eivät itse enää liiku, mutta jotka saavat katsojat liikuttumaan. Forumteatterille ominaisella tavalla valkoiset solut, nähdessään rokotusnuket, samaistuvat kehoyhteisöönsä ja muodostavat vasta-aineen, eli näyttelevät itse virusta vastaan taistelevaa hahmoa. Tämä on esityksen kohokohta. Katarsis. Tunnistamisen ja puhdistautumisen hetki. Sama rokotusesitys voidaan mennä kokemaan kahdesti tai kolmesti, koska kehon katarsiskokemuksen on oltava riittävän tuoreessa muistissa. Rokotusesityksen jälkeen saattaa ilmetä ohimenevää paikallista kipua, väsymystä tai päänsärkyä, jotka ovat kuitenkin vain tavallisia teatterin katsomisen oireita. Esityksen kohderyhmä on tavallisesti kaikki ihmiset. Kuitenkin löytyy aina heitä, jotka eivät halua kokea esitystä. Esityksen tarina on heille kaikessa yksinkertaisuudessaan epäuskottava. Ja sen sijaan he uskovat muihin, useimmiten paljon monimutkaisimpiin tarinoihin. Tämä on toisaalta hyväksyttävä, sillä taidetta ei saa tuputtamalla perille. Toisaalta teatteri on yhteisöllinen laji, jonka onnistumisen kannalta laaja osallistuminen olisi suotavaa. Itse kuulun niihin teatteritutkijoihin, jotka pitävät rokotuksia tervetulleena lisänä nukketeatteriohjelmistoon. Ongelmia näen kuitenkin eräiden rokotusesityksiä tuottavien teattereiden liiallisessa voiton tavoittelussa, jonka takia köyhimpien maiden katsojat jäävät esityksestä paitsi. Yleishyödyllisen teatteritoiminnan sekoittaminen yritystoimintaan harvoin tuottaa mitään
kovin laadukasta.